Aina entisaikoina on diakonaa.
pussihousut jälle muotia. On emännänkin esiliina ruutuvuosia. Aivan niin kuin oli tuolloin entisaikoinaan. Ja isännänkin jatsarit nuo jälle napsahtaa. Kun piikali kalvelillä. Ja tuore Heinola. Hyvä tuore. Joo. Eikö se joskus puhelua, että sä tekisit niinku vaaleihin? Joo. Joku. Ja Seppo vielä touhuu vaan niin sinne. Ja ei tee hyvä sieltä touhuu. Yksi.